Meitä kevätsää hellii täällä Vantaa Volvo Truck Centerissä, mutta ei anneta sen kevätsään haitata, koska me ollaan nyt tutustumassa Renault Trucksin kiertokalustoon, mikä käynnistyy ensi viikolla, ja saatiin tuosta Teemu Saikokin tuotepäällikkö paikalle, niin meillä on autot ja tuotepäällikkö, eli paras tietämys, niin minkälaisella kalustolla te nyt sitten lähdette liikenteeseen, käydään vähän läpi tätä mallistoa. Tässä meillä on vähän niin kuin veturia. Joo, tässä nyt veturia. Kärri vielä puuttuu sieltä, se vielä on lastauksessa vähän viimeistelyä, mutta siinä on tosiaan T-haikki 6x2 turbokompaani koneella 480 heppomäärällä, ja sillä lähdetään sitten kiertämään tietenkin uusinta uutta, eli tämä meidän viime vuoden uudistuksia sitten tässä mukana. On tietenkin GSR-uudistukset, eli tämän EU:n yleisen turvallisuusasetuksen mukaiset jalankulkija ja tietenkin myös kuljettajan turvallisuusvarusteet on mukana. Eli tässähän on sitten meidän uudet logot löytyy tietenkin autosta, eli on tämä uutta timanttilogoa. On tietenkin maski uudistuu siinä kohdassa myös sitten, ja sisällä puolella on tietysti enemmän uudistusta. Että siellä on uutta digitaalimittaristoa ja digitaalinäyttöä, 9-tuuman erillistä näyttöä sitten, mihin saa kaikki tarvittavat sitten kytkettyä puhelimesta ja kuorma-ilmaisemmasta lähtien. Onko tämä aerodynamiikka-paketti tässä niin kuin T-haissa vakiona? Tämä löytyy tosiaan T-haista vakiona, että tässä on sivutuulen ohjaimet löytyy ja sitten tietysti katolta löytyy säädettävä, että saa sitten kärrin mukaan säätää. Nyt se on tietysti yläasennossa, mutta säädetään vielä sopivaksi kärriin. Mutta tästä jos lähdetään näitä turvallisuusvarusteita, niin tässä on ensimmäinen, mikä löytyy tästä heti, eli sivututkat, eli käytännössä kuolleen kulman varoitin. Se varoittaa ajaessa sivulla olevia ja tietysti myös tässä paikallaan ollessa, että jos siihen joku jalankulkija tai pyöräilijä tai sitten tietenkin henkilöauto jää siihen, niin se myös sitten ilmoittaa siitä. Eikö se tullut tuonne pilareihinkin? Kyllä, sitten se pilarista löytyy molemmin puolin, A-pilarista löytyy LED-valot keltaisella varoituksella sitten, että vähän tiedostetaan, että mitä siellä on. Auton takanta löytyy jokaisesta sitten aina jatkossa peruutuskamera. Meillä on tämän uuden faceliftin myötä tietenkin se on digitaalikamera, mistä tarkoittaa, että siinä on erittäin hyvä kuva, että ei ole semmoista analogista kameraa niin kuin aikaisemmissa mallissa. Ja takateli-peli näkyy olevan tämä. Takateli on ja tosiaan tämä peli. Siinä on siirrettävää fontainen 3-tonnista pöytää, että saadaan sitten sopivalle säädettyä. AD Blue on sijoitettu sinne ohjaamon alle, niin se säästää sitten tietysti rungosta tilaa. Molemmin puolin polttoaine säilyy, että sitten pääsee matkaan. Täällä on sitten toisen puolen tutka löytyy tuosta akkukotelon edestä. Silleen hyvin simppelistä, ei estä ajamista, mutta tietenkin parantaa turvallisuutta. Tuossa muuten kun tämä Turbo Compound on tullut teillekin, niin mites, mikä siinä on niin kuin homman juju? Homman jujuhan käytännössä on niin kuin Turbo Compound, eli käytännössä siinä on normaali turbo ensimmäisenä. Sen perässä on sitten semmoinen hydraalimuuntimen kautta sitten, että käytetään pakokaasukaasun jälkienergia kokonaisuudessaan, mikä antaa lisävääntöä sinne alakierroksille. Eli käytännössä se vääntömomentti käyrä on alle 1000 lähtee maksimiväännöt ja jatkuu sitten ihan sinne vihreän ylärajaan, että se on parantaa huomattavasti vääntöä, mikä tietenkin sitten auttaa polttoaineen taloudellisessa huomattavasti. Sitähän on nyt teilläkin jo vuoden verran liikin nyt ollut markkina, mikä se on ollut palaute, että palaute on erittäin hyvä. Näihin veturimalleihin ollaan sitä suositeltu aina, että se on tietysti se pienentää huomattavasti, että siinä on jopa asiakkaan suusta tuli jopa 7 litran polttoainetalous etu sitten tämän compoundin myötä. Verrattuna 5,20. No sehän tulee sitten maksaa itsensä takaisin. Se maksaa itsensä hyvinkin nopeasti. Mitäs muuten, jos mennään, niin paljon sitä turbokompaundi, niin jos verrataan, niin tätä ilman, niin mikä siellä on se hintavaikutus ja noin prosentteina vaikka? Puhutaan semmoisesta niin kuin hintaa, jos puhutaan, niin se on vähän mallista riippuen, niin se on 7-10 000 okay. Käytännössä se hinta. Mallista riippuen tietenkin, mutta ei mikään aika maltillinen hinta tietysti. Siinä kohdassa se tietysti kirpasee, kun se otetaan, mutta kyllä se maksaa itsensä takaisin. Sitten jos jatketaan näitä meidän turvallisuusvarusteita, auton etupuolella on lisätty tutkajärjestelmää, eli se tunnistaa myös jalankulkijat tässä etupuolella. Mutta tietenkin perustuu normaaliin kameraan, mikä tuolla yläpuolella, mikä sitten antaa myös sitten vähän kaistaviivoja, että jos meinaa sieltä lähteä karkuun kaistalta, niin se varoittaa tuonne mittaristoon, mutta alhaalla on sitten myös sitten hätätörmäystutka, mikä sitten kertoo, jos siinä meinaa olla jotain edessä. Toimii myös paikallaan ollessa, että mittaristoon syttyy valo aina se, että kuinka lähellä on
kuin lähellä on ihminen tai jalankulkija tai sitten henkilöauto edessä, niin tulee mittaristoon ilmoitus. Ja näähän oli niitä kamppeita, mitkä tulee nyt sitten heinäkuun eka päivä kyllä, alkaen niin kuin pakolliseksi. Niitä, siinä ei niin kuin enää kysytä, että haluatko se semmoista. Ei, se vaan pitää olla. Se on EU meille nämä säädökset asettanut ja näin. Jokainen valmistaja sitten vastaa näihin. Mutta tärkein meidän unohtuu, tätä ei olla meidän mainostettu, ei liity yleiseen GSR-turvallisuusetukseen, mutta meillä löytyy myös sitten peilin varasta kamera, mikä toimii samalla tavalla. Pilkkua kääntämällä, niin syttyy heti kameran näyttö sitten. Eli tämä on teillä vakiona vai? Vai onko tämä niinku on lisävaruste, mutta hyvin vahvasti suositellaan joka ikiseen autoon. Ja mitä meillä tilauskirjassa on, niin 99% semmoinen löytyy. Mutta kiivetään ohjaamoa tässä välissä. Kiivetään, joo. Tämä uusi ohjaamohan me päästiin näkemään jo tuolla Solutreos-näyttelyssä Lyonissa tuossa syksymällä, mutta nyt näitä on täällä Suomessakin. Joo. Eli suurimmat oikeastaan niin kuin uudistukset, mitä tulee, niin liittyy tähän kuljettajan ympäristöön. On digitaalimittaria, mikä tulee täysin vakiona jokaiseen autoon. Siinä pystyy muokkaamaan vähän eri näkymää, että haluanko seurata polttoainekulutustasoa tai sitten jotain moottorin lämpötilaa tai ilmanpaineita, että sitä pystyy säätämään. Ja tietysti sitten myöhemmässä vaiheessa, kun saadaan autoihin navigaatio, niin se myös toimii navigaattori tuossa keskinäytössä. Se näyttää koko ajan sitä karttasijaintia. Iso uudistus on tietysti myös tämä ohjauspyörä. Vähän muoto muuttuu, koko vähän ehkä pienempi, mutta kaikki vakionopeuden säätimet ja apunäyttöjen säätöt löytyy suoraan tästä ratista. Ei tarvitse täältä enää takapuolelta mitään lähteä kaivomaan, vaan kaikki on selkeästi näkyvillä. Sekä kyllä ihan huono järjestelmä ollut, kun niitä tuossa jonkun kerran käytellyt. Toki kyllä. Vaatii aina sen oma opiskelu. Siinä on tietysti vähän opiskelua, kun se on aikaisempaan verrattuna tietysti vähän muuttuu toiminta, mutta nopeasti se kyllä sisäistää. Samat ominaisuudet löytyy kuitenkin. Iso uudistus on myös tietenkin tämä 9-tuumainen näyttö, mistä sitten pystyy ihan kaikki tiedot löytyy sieltä kuorman ilmaisimesta tietenkin rengaspaineantureihin muun muassa, että täältä näytyy, kaikki järjestelmät löytyy täältä valikon takaa, vaikka kuorman ilmaisintakin, niin se hetken päästä raksuttaa, mutta näyttää suoraan reaaliajassa kuorman ilmaisimen, kuormat mitä löytyy autosta. Tietenkin nyt kun on pelkkä nuppi, niin on aika maltillisia painoja. Ja sieltä löytyy myös starttinappi on tuommoinen uutena sitten. Joo, se on siinä aina vakiona löytyy. Vähän tietysti näihin sähköjärjestelmien päivityksen yhteydessä, niin vähän lämmön säätö muuttuu, että tässä on pieni säätömahdollisuus, mutta sitten itse lämmön säätö löytyy täältä ihan apunäytön käyttämistä. Pystyy sitten vähän henkilöautomaalisesti säätämään huomattavasti enemmän. No sitten jos katsellaan tätä ohjaamoa noin muuten, niin tänne on tullut vähän laatikkoa ja vähän muuta säilytystilaa lisää. Vähän säilytystilaa ja on silleen hyvin. Ja sitten siinä tuossa siellä A-pilarissa löytyy oikealla puolella ne valot, mitä siinä on, liittyy siihen hätätutka tai tuohon kuolleenkulman varoitusjärjestelmään. Meiltä se löytyy A-pilarista, ei löydy peilistä. Mutta hyvin tilava on, niin mahtuu seisomaan isompikin ihminen tuossa keskellä. Ja tietysti on, saadaan kaapistoa tuonne ylös tai jos haluaa tähän. Nyt on toinen sänky sitten vielä. Niin teillä saa ne kaapit tuonne tehtävä. Jos kaikenlaista saa olla mahdollisena kautta. Meiltä saa kyllä kaapit siihen kanssa. Ja patja ainakin. Patja on mukkeen ja tietysti on täällä sitten vielä kaikille tärkeä jääkaappi löytyy kyllä. Siellä on. Se löytyy sieltä paikalta. Mahtuu kyllä. Pitkät pullot sinne. Kyllä sinne mahtuu matkaeväät ja myös ehkä taukoeväät tarvittaessa. Mutta patja on tosiaan, se on pehmeä ja muhkea, siinä on mukava maata kyllä. Ja sitten on tämä ilmastointilaitekin teillä. Joo, täällä. Se löytyy kyllä, että jos tarvitsee vähän kohdeilmanpuhallusta, niin siitä saa sitten ihan. Oliko täällä jotain vetolaatikostoa? Siinä löytyy tuosta sitten vielä vetolaatikostoa kyllä sitten kanssa. Eli tämän näköisiä kamppeita olisi nyt sitten mahdollista lähteä ajamaan. Kyllä. Tai tässä on yksi niistä, katsotaan tässä vielä. Tässä on yksi niistä ja tuosta käydään katsomassa vähän muita, vähän mitä niissä on eroa. Aika pitkälti samanlaisia, mutta näitä tosiaan pääsee usealla paikkakunnalla testaamaan ihan. Ja henkilökuntaa pyörii mukana, että itse on kanssa toimipisteellä mukana, että saa nykästä hihasta kiinni, jos jotain kysyttävää löytyy. Joo, meidän nettisivultahan löytyy kaikki kiertuepaikkakunnat ja aikataulut sen tiimoilta. Joo, lähdetään katsoa sitten noin muut kamppeet läpi. Joo. No sitten pastiin rivistä tämmönen, mennään ehkä tätä meidän kirjainsarjaa vähän väärässä järjestyksessä, mutta otettiin tämmönen C-sarjalainen siellä tulos. Niin kerrotko vähän tästä? Eli tässä olisi nyt yksi kiertoauto, eli C-sarjalainen 8x4 Tridemi, missä on EL-korin 9.2-metrinen sivuaukeepa kori päällä. Ja toimii kanssa sitten tietenkin meidän kiertueella
vähän saadaan sinne kaikki meidän kiertotarvikkeet matkaan mukaan. Ja tähän tosiaan tulee ei sen suuremmalla lastilla, että mitä se nyt sattuu sisällä olemaan, niin se on käytännössä se kuorma. Samanlaiset tämän yleiset turvallisuusvarusteet löytyy tietenkin tästäkin mallista, eli kaikki GSR-varusteet mukaan lukien, mikä ei kuulu tietysti GSR-varustukseen, mutta toi oikean puolen peilin alakamera löytyy myös tästä autosta samalla tavalla. Muutenhan tietenkin varusteet on aika pitkälti samanlaiset, sivututkat löytyy samasta paikasta. Ei ole sen eroavaisuuksia autojen puolella. Tässä on tietysti kaikki jo täällä rungon välissä, kun puhutaan tridemistä. Takana ohjaava ja nouseva teliakseli. Ja on tietenkin sitten ihan on vetovarustus löytyy, eli Tavin vetokita löytyy. Ja tietysti toi alleajosuoja sitäkin myötä. Siinä on EL-korilta uunituoretta koria myös sitten matkassa mukana. Katsotaan sisällekin, niin täällä hohtaa uutuutta. Hohtaa uutuutta, joo. Alumiinilattialla siinä, että siinä on hyvin on tilaa ja siitä saadaan kyllä kiertueen jälkeen hyvää autoa sitten asiakkaalle päin. Niin nämä on mahdollista myös sitten ihan niin kuin tehdä teidän kanssa vähän varmaan kaupan tynkääkin kyllä, siellä paikan päällä. Kyllä, tässä on kaikki autot on vielä toistaiseksi on vielä vapaana. Että autoista on tietenkin tarjouksia olemassa, mutta se, että on vielä toistaiseksi on vielä vapaana. Siitä saa vielä autoa itselleenkin hyvinkin nopeasti. Vapautuu kaikki autot kiertueen jälkeen sitten myytäväksi. Noin, saatiinhan se lukkoonkin asti. Täältäkin löytyy samalla tavalla peruutuskamera, se on tuolla rungalaisan päässä. Tämäkin löytyy kyllä. Tämä tuossa ei heti käyty läpi. Mutta siinä on koko sivu aukeava kyllä, että siitä saadaan helposti kuorma kyytiin. Ja löytyy rappuset tietenkin turvallisuuden kanssa. Ei tarvitse sitten sitä pelätä. Sivututka löytyy myös tältä puolelta. Tuossa aikaisemmassa autossa nohdettiin sanoa, että näistähän tietysti löytyy myös liikennemerkkitunnistusjärjestelmä ja älykkäät nopeusrajavaroitukset. Eli jos meinaat mennä ylinopeutta liikennemerkin mukaan, niin auto sulle ilmoittaa hellävaraisesti, että nyt on ehkä vähän liikaa vauhtia. Sekin taitaa olla tätä GSR-asetusta. Joo, se liittyy tähän kanssa yleiseen turvallisuusasetukseen. No, katsotaan tuonne sisällekin vielä, kun tässä nyt kerran sisäpuolelle kanssa. Kerran ollaan tälle linjalle lähet. Niin näissähän tosiaan istuinpäällisetkin vaihtunut ja joo, sitten viime näkemän. Kyllä. Aika lailla loppupeleissä puhutaan aika identtisestä sisustusratkaisusta tässä kohdassa. Tässä on tietysti lattia vähän korkeammalla sitten verrattuna tuohon toiseen. Että ei pääse ihan tanssia pitämään. Ei pääse ihan, mutta kyllä siellä aika pitkä ihminenkin mahtuu kyllä ihan hienosti seisoo. Tässä on kun tietysti kun on kaksi vetävää akselin, täällä on uusi sitten lukkojen kytkentälaite on vähän uudistunut, että siitä löytyy nopeasti pyöräyttämällä saa lukkojen päälle. Ja se näkyy sitten tietysti reaaliajassa tuolla mittariston puolella. Onko näissä samoja painonsiirtojärjestelmiä olemassa kuin teidän emoyhtiön tuotteissa? Siis samat löytyy, pieniä painoeroja meiltä löytyy, mutta siis hyvin pitkälti samanlaiset painonsiirrot meidän autosta kyllä löytyy. Ei ole kyllä yksikään vielä jäänyt tuonne tienposkeen ottamaan, että ei olisi pois päässyt. Ja tietysti tässä on yksi mittaritila mukana, että täällä on tämmöinen keskittymisnäkymä, missä on sitten vähän enemmän otettu, että siinä koko ajan näkyy ristilukon tilanteet ja tietysti kierrosnopeus näkyy vähän isommalla kuin aikaisemmin, että se saadaan vähän keskitettyä näkymää, että täällä on sitten perusnäkymä sitten, mikä oli edellisessä, on vähän eriäväinen, mutta siinä on oikeastaan pääsyynnissä on sitten nuo turvallisuusvarusteet, että kierrosnopeus tulee myös tuohon sitten nopeuden ajapuolelle, näkyy sitten vakkarinopeus suoraan. Mutta samanlain muuten kaikki säilytysratkaisut löytyy, että löytyy täältä vähän pienempää säilytystilaa ja tietenkin täältä alta löytyy punkanalta samalla tavalla jääkaappi kuten TH:ssakin. Eli hyvinkin konsernin näköinen ilme ja mikä on kyllä ihan, sanotaanko hyvin piirteä tällä hetkellä. Joo, juuri näin. Tämä on kyllä nyt huomattavasti piristynyt. On paljon enemmän nyt elektroniikkaa tietysti, siinä on myös toiset puolet, joku saattaa ajatella, että se on enemmän vikoja, mutta itse on kyllä sitä mieltä, että kyllä se turvallisuutta tuo enemmän ja piristää tätä kuljettajan ajoympyröstöä aika paljon ja tietenkin luo ajoturvallisuutta sitten, kun kuljettaja pysyy virkeämpänä. Unohtu sanoa, että tosiaan se oikean puolen peilinvarre kamera, niin se tulee heti kun laittaa vilkun oikealle, niin saman tien tulee peilin kamera syttyy päälle ja sitten kun vilkun sammuttaa, niin hetken päästä se sitten sammahtaa pois sitä kameran näyttöä, mutta se on hyvinkin käytännöllinen ja tietenkin sitten on käytettävissä ihan täältä suoraan valikostakin painamalla, ettei tarvitse vilkkua käyttää, mutta siinä on hyvin laaja näkökulma ja pystyy aika hyvin tuon eturenkaankin katsomaan, että missä kohdassa se menee siellä auton sivussa, että pystyy sen mukaan aika hyvin sitten
passaamaan ojan reunat, ettei tipahan ojan puolelle. Mennään katsomaan, teillä on vielä kolmaskin kampi tässä, niin otetaan sekin kolmas, syy. Ajetaanko tällä perille vai? Ajetaan tällä perille, se on tuolla takamaastossa, niin kierretään meidän Vantaa piha tässä välissä. Ja sittenhän meillä oli tosiaan niin täällä vielä, voisiko sanoa, että teidän veljeskolmikon, niin onko tämä nyt sitten isoveli, kun siinä on jo kärry perässä? Joo, tämä on isoveli, että siinä on kärry perässä. Että siinä on jo valmiina kiertuetta odottamassa. Siinä on lasti kyyvissä ja se on sidottu sinne valmiiksi. Ja siitä ei muuta kuin suoraa kiertuetta kohden. Että se on jo odottaa hienosti tiistaipäivää, milloin päästään kiertuetta aloittamaan tätä Vantaa. Ja tämä oli tämä ihan identtinen se ekaan katsotun Nupin kanssa? Kyllä, tämä on ihan täysin identtinen auto sen ensimmäisen THI-veturin kanssa, että ne on ihan sisarautoja molemmat, että ne on täysin identtisiä ja Vinnin numerossakin on numeron heitto, että ne on ihan peräkkäin tuotetut autot. No niin, silleen siinä puhutaan identtisestä kamppeista. Paljon teillä on muuten tuo nyyttiä päällä sitten? Siinä on käytännössä kokonaispaino menee sinne 4-4-4-5 kohdalle. Okay. Päästään ihan oikeasti testaamaan, että minkälainen tuo kyseessä on ja miten jaksaa turbokampani vetää ihan kunnolla. Ei tarvii pelkkiä terveisiä vedellä nyt. Eli yhteenvetona, niin teillä on siis kiertueella nyt sitten on nuppina. Joo, meiltä löytyy kiertueena 2 puolikkaan veturia, mistä löytyy molemmista perävaunut. Ja yksi 8-kertainen on C-sarjalainen Trinemi löytyy sitten tästä. Niillä lähdetään kiertämään paikkakuntia. Ja sitten tuosta välissä näkyy meillä yksi valkoinen alusta, mutta se olisi vissiin vielä. En tiedä, onko jo myyty, mutta se niin, sellaisia valkoisenakin se on. Varastosta vielä, että siinä on nopealle tuotantopaikalle erittäin nopea toimitus löytyy siitä, että siitä löytyy T-sarjalainen auto, että siitä löytyy suoraan asiakkaalle. Kolmiakselinen peli. No nyt otettiin tähän kaupallinen tiedote tähän samaan. Kyllä, samalla se lähtee saman tien tästä. Siinä on vielä vähän vanhempaa mallisarjaa, että siitä huomaa oikeastaan sen logojen eron ihan hyvin, että aikaisempi timanttimallinen on nyt mennyt tämmöiseen modernimmaan luukkiin. Mutta siitä löytyy hyvä tuote myös asiakkaan. No niin, ei muuta kuin onnea ja tsemppiä kiertueelle. Ja kiertueella nähdään. Tervetuloa.